Morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun kaveri Mikko, joka asuu Tampereella ja tekee myös tänne YouTubeen videoita, laittoi mulle viestiä, että haluais mä tulla hänen luo tekemään tämmöisen tuotemaisteluvideon, koska hän on erikoistunut sipsituotearvosteluihin. Ja mä ajattelin, että totta helvetissä mä lähden sinne, koska ensinnäkin sipsejä, toiseksi Tampereelle pääsee ja sitten kolmanneksi mä ajattelin, että mä saan tehtyä oman videon tästä koko reissusta. Joten tervetuloa seuraamaan mun Weekend Vlog Joten tervetuloa seuraamaan mun Tampereen reissua Vlogin muodossa tämän viikonlopun ajan. Lähdetään Tamperetta kohde. Tavarat on nyt pakattu ja kuten voitte varmaan arvatakin, kun mennään kaverin luo, joka on just muuttanut uuteen kämppään ja tykkää sipseistä, niin tuliaisetkin on kyllä sitten sen mukaiset. Mä en näytä niitä vielä, näette ne sitten vasta kun mä pääsen perille. Se on moronääs. Anteeksi, joo, pakko oli sanoa. Mutta siis joo, nyt ollaan Tampereella ja mä lähden nyt etsimään, että missähän Mikko on. Se sanoi, että se tulee mua vastaan Stokkan puoleiselle parkkikselle. Stokka on, joo, jossain täällä, mutta ainakin mä tunnistan Mikon auton rekkarista. Se on nimittäin niin ainutlaatuinen, että sitä ei kyllä ole. No kenelläkään tietysti muulla eihän niinku rekkareet nyt yleensäkään kuin vaan yksi samanlainen, mutta siis sanotaan, että se on niin erikoinen, että kyllä siitä tunnistaa. Mut joo, mä lähden nyt etsiin Mikkoa täältä jostain. Siellä näkyy Mikon auto. Kato nyt sitä rekkaria. On makee. Ai jumaliste. Ja niistä Mikon tuliaissipseistä. Mä ostin sille tällaisia Jazzin erilaisia sipsejä. Tietysti sipsimiehelle pitää olla aina erikoiset sipsit, joista tää viimeisin on kyllä oikeasti munkin mielestä tosi outo. Mutta tässä oli ne tuotteet, mitä me arvosteltiin Mikon videolla. Koska me molemmat tykätään Salt and Vinegar sipseistä, niin me päätettiin laittaa ne paremmuusjärjestykseen. No niin, nyt on testattu Mikon kanssa tuossa noita Salt and Vinegar chipsejä ja pakko sanoa, että tämä tässä Lidlistä saatava Snack Day Kettle Cook Chips Salt and Vinegar flavor, niin se oli kyllä yllättäjä. Sanotaan, että saatte käydä kurkkaan Mikon videolta, että millä tavalla oli yllättävä, mutta sanotaan, että makun ystävät on nyt ollut aika koetuksella, kun viinietikkaa tuossa on maisteltu, eli käyköhän kurkkaan videota. Tosiaan nyt on sipsit maisteltu ja me lähdetään seuraavaksi Mikon kanssa treenille ja me lähdetään EasyFit Nokialle, koska ne on muuttanut just uusiin tiloihin. Kuvista päätellen ihan mielettömän upean näköinen mesta, joten lähdetään tsekkaamaan miltä se näyttää. Semmoinen, tervetuloa, olet ostanut. Kato perkele. Nyt ollaan tultu tänne kohteeseen, mutta kuntosalilla mä en viiti kuvata ihan vain just sen takia, että annetaan ihmisille treenirauha. Katsotaan, jos jotain pikkuklippiä pystyy kuitenkin ottamaan, että vähän miltä tuo sali näyttää, koska tää miljöö näyttää tässä tosi makealta. Treenit on nyt tosiaan treenattu. Nokia EasyFit-sali oli kyllä ihan supermakeen näköinen. Oli hienosti laitettu paikat siellä kondikseen. Ja nyt me ollaan menossa syömään yhteen tamperelaiseen ravintolaan, missä mä oon halunnut käydä itse jo pitkän aikaa, mutta syystä tai toisesta en ole kyllä vaan sinne päässyt. Mutta nyt kun Mikko ehdotti, niin ehdottomasti aion hyödyntää tämän tarjouksen, joten kohta näet, minne mennään. Tultiin siis tosiaan Eviniin syömään ja siis täällähän oli pöytä varattu. Ja listan kun näin, niin ajattelin, että yhdellä annoksella ei voi mennä, koska Keravalla tätä ei ole. Tänne pääsee sen verran harvoin, niin tupla-annoksella nyt sitten mennään. Eli
Kohta näette, mitä sieltä tulee, mutta nimen perusteellakin on jo molemmat ihan mielettömän hyviä. Ja Mikko suositteli jo toista ainakin niistä, niin teitä suosittelit molempia. Niin ai että. Istahdettiin tosiaan pöytään ja tilattiin ruuat, mutta meille tuli tämmöiset alkupalat, eli siis tosiaan siinä on tzatzikkia ja siinä on pitaleipää, siinä on falafeleja ja sitten täällä on hummusta ja pitaleipää, eli ihan kiva tämmönen niinku starterijuttu. Ei muuta kuin kinkkuja vaan. Yes. No niin, eli ruokasetti tuli pöytään ja tää ensimmäinen siis tää on aurarulla. Ja tää tuoksuu ihan niin kuin mieletön. Siitä mä aloitan. Ja sitten tää seuraava oli nyt sitten gyros ranskalaisella. Ja tossa on niin hyvän makusta tzatzikkia päällä, että enpä aikaisemmin saanut tollasta. Ai että, maistetaan nyt tosta aurarullaa. Ja tietysti haarukalla ja veitsellä syödään, koska ollaan ravintolassa. Ei viti porsastella käsin nyt. Siis tuo aurajuusto on niin hyvän makuinen tässä. Tää tuo Herra Jumala. Oh my lord. No niin, eli kuten näkyy, niin kaikki meni. Hetken nimittäin itsekin epäilin jo itseäni, että mitä mä jaksan syödä, mutta Mikko tsemppasi tuossa loppuun asti hyvin. Ja kuten näkyy, niin on tyhjä pöytä. Maistuko? 5/5. 5/5. Kannattaa tulla ehdottomasti. Tultiin tuossa vielä safkan päätteeksi sitten tänne Pinball Unioniin, eli täällä on erilaisia retropelejä. Toivon, että täällä saa videokuvata, koska olisi tosi siistiä näyttää millaista tuolla on sisällä. On kuullut paikasta pelkkää hyvää tuolta Mikolta, niin käydä kattoo. Nyt ollaan tosiaan sisällä ja sai kuvata, mutta siis täällä on aikamoinen meteli. Mikko pelaa tuossa mun takana. Mutta siis täältä löytyy niinku vanhoja leffa pinball-laitteita. Täällä on muun muassa esimerkiksi tuossa mun niskan takana on Star Trekkiä. Täältä löytyy Demolition Mania. Et siis täältä löytyy kyllä vaikka ja mitä. Täällä on vanhoja retropelejä ja sitten taas siitä eteenpäin nyt vähän uudempaa. Mutta mä aletaan nyt Mikon kanssa tässä pelaamaan, joten mä laitan kameran pois. Ihan sikasiisti mesta. Se, joka sanoo, että miehet ei osaa sisustaa, niin ne kyllä valehtelee. Nimittäin siis kattokaa nyt tätä. Ja tässä nyt demonstroidaan siis Herra Jumala on VR-lasit ja kaikki. Kyllä on oikeasti makea. On varmaan ihan eri fiilis pelata tämmöstä kuin sitten taas tuollaisella niin peruspleikkariohjaimella. Tätä pääsee kohta kuule testaa. Siinä ajetaan VR-lasit päässä. Se mitä nyt näkyy tietysti tossa, näkyy siellä laseissa. Elikkä voi vaan just kuvitella. Okei. Okay. No niin, se oli. Seli, tää on just tää. Onneksi tää tuli videolle, kato. Mut tosiaan se mitä tuolla niinku näytöllä näkyy tossa niinku VR-laseilla, niin on se niinku varmaan ihan eri fiilis, kun tietysti tästä vielä katsoo. Mut tästäkin, kaikki kun nämä äänet tulee ja muuta, niin tää on niinku tässä vaiheessa jo tosi siisti kokemus. Mutta siis olipahan kiva. Jotenkin tuntui toi niinku, itse asiassa niinku mitä puhuttiin just tuosta toi niinku hikikarpalot nousee pintaan otsalle, että niinku, ainakin oma käsitys vähän niinku e-urheilusta nyt muuttui ihan täysin tämän suhteen. Kun miettii, että jos tossakin oli mitä sä sanoit puolen tunnin ja tunnin kisoja, niin onhan tossa niinku ihan hapoilla. Herra Jumala sentäs. Ihan niinku siis 6/5 laite. Fiu.
Ne, jotka on katsonut mun aiempia videoita, tietää muun muassa tämän mun epäonnisen retkeilyvideon. Ja mulla on itse asiassa nyt sieltä tarvikkeita mukana, koska aion hyödyntää tätä ilmatyynyä täällä ollessani. Eli tää pitää puhaltaa täyteen tosta. Ja sitten, koska mä en päässyt sitä mun makuupussia käyttämään kertaakaan, niin mä olen nyt sitten pistänyt sen tämmöiseen ilmavakuumi pussukkaan. Ja tää pitäisi nyt sitten aukasta. Ja saakohan muuten tämmöstä edes pistää tämmöiseen vakuumipussiin, tämmöstä makuupussia. Nyt jos tiedät, niin tietysti kommentoi. Mä en halua, että tää menee pilalle, mutta tää pitäisi nyt ottaa tuolta pois. Ja sitten Mikko antoi mulle tosta ilmapatjan, mikä mä pistän kohta seinään kiinni täyttymään. Ei tarvi itse puhaltaa, luojan kiitos. Niin se hoitaa itsensä sitten sitä täydeksi ja kohta sitten pääsee nukkumaan, mutta aletaan hommia. No niin, ja sitten on tän ilmapatjan vuoro. Ensin näin. Pussi tonne ja... Enhän minä nyt näin isoa patjaa ois tarvinnut. Tää on saatanut töpseliin kiinni. Palvelu pelaa. Siinä se nyt sitten on. Siinä on ihan kunnon ilmapatja ja ensimmäistä kertaa käyttöön koskaan makuupussia. No, tyynä mä käytin persailusena silloin siellä nuotiopaikalla, mutta kyllä tässä kelepaa nukkua. Mutta tää päivä alkoi olla pikkuhiljaa tässä. Katsotaan vielä tuo Suomen pronssiottelu tosta loppuun ja sitten käydään nukkumaan. Huomenna lähtee nimittäin juna kohti Keravaa aamulla 10.30. Joo, pakko saada hyvät yöunet ennen sitä. Hyvää huomenta. Ja niinhän siinä kävi, että Suomi voitti sitten eilisessä pronssiottelussa pronssimitalit olympiajääkiekosta, niin oli kyllä ihan huippu illan huipennus vielä siihen. Tuli tuossa aamupala syötyä ihan rauhassa, en viittinyt sitä sen enempää rupea kuvailemaan. Sen jälkeen Mikko heitti mut tähän Tampereen asemalle, josta nyt sitten 20 minuutin päästä mulla lähtee juna kohti Keravaa ja siellä se näkyykin. Ota Mikon tili tosiaan seurantaan, jos tykkäät nähdä sipsiarvosteluvideoita. Oli tosi mukava olla vierailevana tähtenä siinä videolla tällä kertaa. Kiitos Mikko, kiitos Tampere. Täällä on aina kaikkea kivaa uutta, vaikka täällä tuleekin käyty tosi useasti, niin tälläkin kertaa koin jotain ihan semmoista, mitä en ollut aikaisemmin nähnyt. Jos tykkäsit videosta, jätä peukku, kommentoi, jos tykkäät nähdä vähän lisää tällaista materiaalia. Ja ei muuta kuin sitten hei ensi kertaan ja nähdään seuraavalla videolla.